Alkaa. Tai alkoi jo. Tuo. Joo, Venä, missä mun lapanen? Mulle toinen lapanen. Oho. Venä, an. Venä, mut no niin, Kirulla, kun mä liuun. Ei saa ottaa pois. Ei niin. Ensimmäinen kierros. Tää nyt on ensimmäinen, joka kaatuu. Piste lähtee. Oi vitsi. Tasapeli kumpikin kaatui. Hyi, raus. Tämä on hankalaa. Todella. One, three. Meni mennään. Kuvaaks toi vielä? Joo. Kauan se voi kuvaa? No niin. 0-0 alkaa alusta. Tuolla on mun piema päällä muuten vielä. No joo. 0-0. Koitetaan nousta ylös. Nyt tulee pieni viladukkien puhtistus. Täällä on märkää. Pieni puhtistus. Ei oo niin helppoa, miltä näyttää. Yksi valla. Mä enää johtaa yhdellä. No niin, jatkuu. Voitin sut viimeksi koko ajan, mun nyt jotenkin jyräät mua. On mulla vaikea mut jyräät. Noniin. Mulla ei oo varmaan. Nyt mä lähden täältä puolella. Mulla on leggingsissä housui alla. Mulla ei oo mitään. Noniin. Nyt. Reison. Jatkuu. Joo. Yksi. Ei oo. 2-1. Mä sais voitin 2 kertaa. Ethän. Joo. Oto. 2-3. Eihän. Ai joo, 2-2. Niinpä. Noniin. 2-2. Avataan hiukset. En mä haluu. Mä alan Venä. Venä. Onko hansku? Noniin. 3-2. Mä lähden täältä puolelle. 4-3. Ei oo, koska... Ei oo aina. Noniin. One strike! Ai. 4-3. Okei, niin mulla on 4. Mulla on 4. Sä haluat jos tästä. Niin sä. Ei oo aloitettu uutta vielä. Ei vai. Mun varpaat on jässä. Varpaat jässä. Ja on tou. Ai niin. Joo, täällä ei oo yhtään liukasta. Ei yhtään. Ei täällä oo enää. Ai, kimpale suuhun. 5-3. Nyt jatkuu. 5-3. Tai johon.
Jäätävämpää toimintaa. Paljon! Mitä vähän? No niin. Nyt jatkuu. Banzai! Oi, 6-3. 6-3. 6-4. Ei, jos mä kaaduin 3 sekunnin jälkeen. Uudet roundit. Okei. 0-0. Varmaan mun lipee koko. Kun 0-0. Joo, pitää se aloittaa. Niin. Se mun varpat tähän jää. Jätetään tätä vähän, niin tulee vähän liukkaampaa. No niin, mitäs tää? Mä oon sanonut lippaa. Ai. Näin, no nyt aloitetaan. Mulla on hyvä ote. Auttaa. Simon.